Peiponen pelaa alaspäin Anan. Dahlström ei ole yhtään hereillä nyt, siellä ei puhetta kentällä ole, nyt ei kuulu varoituksen sanoja kavereilta ja Glennon tulee sieltä taustalta sitä palloa alaspäin Leväselle. Sieltä Strandvall jatkaa suoraan ykkösellä Glennonille, joka juoksee sieltä Aallon ohi. Sen jälkeen päätyviivalla. Ja Kobotsev laittaa pallon peliin ja pitkänä. Glennon koittaa pelata sinne ja onnistuukin pelaamaan Soirille. Soiri, mutta nyt tulee Aalto hyvin tilanteen. Ei tule Aalto, vaan tulee Nyt menee oikea laittaa sitten Andrew Glennon. Hyvin tulee sinne Heinonen vastaan ja sieltä keskitys tulee. Morrissey nousee korkealle. Strandvall ennättää niukin naukin tuohon. Varsinkin kun mies on saadun tiedon mukaan ihan täydessä tikissä. Se penkillä siis mies aloittaa ja mitäs Koskimaasta? Andrew Glennon puskee pallon maaliin, kun täällä Koskimaan tilanne. Nimittäin Ilves-tovereita ollut mailla eikä halmeilla. Vahtera pelasi Glennonille, Glennon tulee boksin sisään, Glennon matala keskitys, löytää loistavasti sieltä Pyry Soirin ja Soirilta komea. Tilanteita ja vähiten vähiten keskityksiä ja syöttöjä boksiin, eli hyvin paljon lyhyt syöttöpelillä ollaan menty, kovinkaan suoraviivaista peliä eivät vaasalaiset ole edustaneet. Pääsee kun pääseekin kääntämään itselleen sieltä ja pelaa sitten varsin näppärästi Glennonille ja nyt Glennon rynnii boksiin, laukoo hyvin enää komea torjunta. Sitten Morrissey ja Morrissey on menossa nyt tilanteeseen ja rynnii 4 kahta vastaan. Vahtera tulee keskeltä, paukuttaako itse? Ei, siirtää Glennonille ja Glennonilla on siinä nyt helppo työ pistää pallopömpeliin ja näin sieltä tulee nuo Andrew Glennon vilkutukset yleisön. Olekaan. 10. ottelu nyt Laatikaisella menossa, kun Glennon pistää palloa sinne Ekströmille, joka kirmaa boksiin sisään, lähettää pallon sinne maalille, mutta Hertzi ei kunnolla nyt palloon pääse. Ja Watfordin kasvatti laittaa pallon sinne maalille, hyvännäköinen nosto sinne tuleekin Veteli. Glennon tulee pikkusen siinä sukille, mutta Veteli hallitsee tilanteen kunnes liukastuu ja pallo karkaa sitten sivurajalta yli. VPS tulee boksiin. Aho häneltä pudottaa palloa ja pallo maali! Siinä ei kauan mene, kun Andre Glennon. Jonas Levänen pelaa takaisin Timi Lahdelle ja se oli kyllä erikoista mielestäni huomata. En muista milloin viimeksi Ville Koskimaa on ollut penkillä, varsinkin kun mies on saadun tiedon mukaan ihan täydessä tikissä. Se penkillä siis mies aloittaa ja mitäs Koskimaasta? Andrew Glennon puskee pallon maaliin, kun täällä Koskimaan tilannetta päivittäneen ensimmäinen tila. Se näin Voutilainen ja nyt lähtee sitten VPS 3 kahta vastaan, 4 kahta vastaan VPS:llä hyökkäys. 4 kahta vastaan, Vahtera tulee keskeltä, paukuttaako itse? Ei, siirtää Glennonille ja Glennonilla on siinä nyt helppo työ pistää pallopömpeliin ja näin sieltä tulee nuo Andrew Glennon vilkutukset yleisölle. Kädet. Hän ollaan klubin 04 2011-12 kausilla, 25 ottelua, 2 maalia. Sitten onkaan 13-14 kaudella siinä Anja Meele, kun nyt on sitten paikka ja sieltä pallo verkon perille ja näin Andrew Glennon vie VPS:n jälleen tässä ottelussa. Pilkun tuntumassa nyt on ollut hässäkkää ja useampaankin otteeseen. Kyllä tuo Mäkelän Juho oli se edelleenkin hyvä paikka siinä. Sitten Mäkelältä jatko juuri kun pääsin mainitsemaan, että häntä nyt tarvittaisiin tässä tilanteessa, mutta onko se liputettu sitten? Ei, kyllä se maali hyväksytään hetki siinä katsottiin. 47 kasvatti on kertonut lopettavansa tämän kauden jälkeen sitten aktiiviurasta. Ja sillä päähän on pelannut VPS:ssä 98 kaudesta saakka, kun Mäkelä ja taustalta tulee Glennon ja Glennon laukoo hirvittävän tykin ja räjäyttää Hietalainen tuhatpäisen yleisön ja Vaasa pääsee taas vastaiskuun. Engström laukkaa täällä vasemmalla menossa paitsioasemaan. Näin saa siirrettyä Glennonille ja 3-0.
0-3 pöytäkirjaan 86. minuutti ja Andrei In the 50th minute. A chance here, it stays up, oh it goes in! It is in! René Ryan